Voiko työ- tai lomamatka oikeasti jättää jälkeensä jotakin muuta kuin somekuvia tai hiilijalanjäljen? Me seikkailuopinnoilla uskotaan, että matkailija voi jättää positiivisen vaikutuksen niin sinne paikalliseen yhteisöön, samoin kuin myös sinne ympäristöön. Corporate Social Responsibility, se on varmasti monelle, kaikille tässä huoneessa oleville tuttu termi. Puhutaan yritysvastuusta. Mutta sitten CPTA, eli Community Based Travel Activity, se ei ehkä olekaan niin tuttu termi. Me seikkailuopinnot ollaan luotu se käsite. Ja siinä puhutaan yhteisölähtöisestä matkailusta. Ja tänään puhutaan myös siitä, miten nämä asiat liittyy inklusiivisuuteen. Yritysvastuu ei ole enää tarpeeksi. On myös muunlaisia matkailijoita kuin ne yritysvierailijat. On indiksiä, fittejä, yksittäisiä kuluttajamatkailijoita, jotka myös haluaa tehdä jotain vastaavaa. Niin heille me on kehitetty sitten nämä CPTA-aktiviteetit, eli se yhteisölähtöisen matkailun. Ja kun me lähdetään suunnittelemaan erilaisia matkailupaketteja, oli sitten kyse konferenssin aktiviteettiportfoliosta, tai lähdetään suunnittelemaan kuluttajamatkailijoille vaikka viikon viipymään Suomessa. Niin aina kun lähdetään sitä tuotteistamista tekemään, niin siellä on hyvin samantyylisiä aktiviteetteja meillä mielessä. Siellä pohditaan kaupunkikierroksia. Miten se kuluttaja tai matkailija pääsisi sisälle siihen ympäristöön, missä ollaan. Pääsisi niin sanotusti kartalle. Siellä on urheilua, siellä voi olla melontaa, lumikenkäilyä. Siellä on usein paikalliskulttuuria, siellä on käsitöitä. Monesti halutaan yhdistää sinne paikallista ruoka- ja juomakulttuuria jonkinlaisen aktiviteetin kautta. Ja nämä on kaikki tärkeitä asioita. Matkustajan tarpeiden ja toiveiden tunnistaminen on todella tärkeää. Mutta me haluttaisiin nähdä tämä asia nykyään myös vähän toisinpäin. Mitä ne paikalliset yhteisöt tarvitsevat? Ja tämä onnistuu ainoastaan sillä tavalla, että meillä on paikallistuntemusta. Meillä seikkailuopinnoilla ei ole sitä paikallistuntemusta kaikista Suomen kohteista, jolloin me tarvitaan yhteistyökumppaneita. Silloin DMO-organisaatioilla on aika iso rooli. Visit-organisaatioiden ammattilaiset antaa meille sitä tietämystä, mitä me tarvitaan siitä heidän matkakohteesta. Sen lisäksi me tarvitaan erittäin laajoja verkostoja. Että kyse on verkostoista, jotka menee sen perinteisen matkailutoimialan ulkopuolelle. Niitä voi olla kyläseurat, urheiluseurat, niitä voi olla yhdistykset, järjestöt, monenlaiset paikalliset pienet toimijat. Mitä tästä tarkoittaa käytännössä? Mistä mä oikein puhun? Puhutaan vaikka, että meillä on konferenssissa 500 asiakasta, 500 konferenssidelegaattia. Heille tarjotaan vaikka 15 erilaista aktiviteettia siellä aktiviteettiportfoliossa. Ne aktiviteetit tapahtuu ihan samaan kellonaikaan. Perinteisten aktiviteettien lisäksi me tuodaan sinne niitä toisenlaisia aktiviteetteja. Me tarjotaan näille delegaateille mahdollisuus siihen, että haluaisiko ne sittenkin tehdä jotakin aidosti paikallista. Me mennään leipomaan sinne vanhainkotiin. Tai me tehdään jotakin muuta siellä vanhainkodissa, mitä ne sen kyseisen vanhainkodin vanhukset haluavat. Tai me lähdetään meidän kansainvälisten vieraiden kanssa matonpesupaikalle. Kuulostaa erittäin eksoottiselta. Ne ei ymmärrä yhtään, mistä on kyse, että me ollaan täällä matkalla ja me lähdetään pesemään jotakin mattoja. Kyllä, me näytetään niille, miten matonpesukulttuuri Suomen upeassa kesässä toimii. Tai me ollaan käyty kunnostamassa luontopolkuja, esimerkiksi kansainvälisten leirikouluryhmien kanssa. Leirikouluryhmä ottaa yhteyttä, että hei, mitä me voitaisiin tehdä Suomessa jotakin hyvää. Ja aina kun tämmöisiä aktiviteetteja on ohjelmassa, puhutaan sitten kuluttajista tai yritysasiakkaista, niin näiden aktiviteetteihin osallistuminen on aina koettu hyvin palkitsevaksi, merkitseväksi kokemukseksi. Ja aina näihin aktiviteetteihin liittyvät aidot kohtaamiset, useimmiten ne listataan siellä palautekyselyissä sen matkan kohokohdiksi. Ja nämä kaikki aktiviteetit perustuu täysin samaan periaatteeseen. Nämä perustuu siihen, että me jätetään positiivinen jälki sinne meidän matkakohteen paikallisyhteisöön, eläimiin tai luontoon. Kyse on mun mielestä aika vahvasti inklusiivisuudesta, paikallisten osallistamisesta. No,
Mitä hyötyä tästä kaikesta sitten on? Mitä matkailija saa tästä? Tai mitä se matkakohde tai ne paikalliset ihmiset saa? Miksi tätä tehdään? No, se matkailija saa ainutlaatuisen elämyksen. Se saa sellaisen kokemuksen, kohtaamisen paikallisten ihmisten kanssa, mitä se ei voi saada missään muualla maailmassa. Se on se yksi tilanne, sen yhden asiakkaan ja paikallisen ihmisen välinen kohtaaminen. Se on se, minkä hän saa. Ja sillä on merkitystä. Se saa hyvän mielen. Joskus se saa jopa elinikäisen ystävän siitä paikallisesta ihmisestä. No mitä sitten se matkakohde tai ne paikallisyhteisöt tästä saa? He saa konkreettista apua. He saa käsipareja. He saa resursseja semmoiseen asiaan, mihin heillä ei ehkä muuten olisi mahdollisuutta. He saa taloudellista tukea siihen valitsemaansa asiaan. He saa myös mainetta vastuullisena matkakohteena. No, minkä takia seikkailuopinnat sitten tätä tekee? Mitä järkeä meidän on tehdä tämmöistä hyvän tekeväisyyttä? Me saadaan mahdollisuus mahdollistaa hyvää. Me tuodaan yhteen sellaisia verkostoja, sellaisia ihmisiä, ketkä ei muuten ikinä tässä maailmassa tulisi kohtaamaan. Ja totta kai tässä sivussa me saadaan mainetta kestävän matkailun edelläkävijäyrityksenä Suomessa. Miten tässä oikeasti eurot liikkuu? Liikkuuko tässä eurot? Se aktiviteettiin osallistunut yritys tai matkailijaryhmä, se maksaa siitä aktiviteetista, siitä palvelusta täyden hinnan. Ja tämä kaikki on mun mielestä todella hyvin linjassa Visit Finlandin lanseeraamien kestävän matkailun periaatteiden kanssa.